No niin, sitten valmiina lähtee. Joko Manta sai kuoputeltua? No niin, Arttu menee jo. Arttu menee jo. Manta ja... Niin, nyt oltais täällä mun työmaalla ja piti kissit ottaa mukaan. Meillä on nyt siellä se kattoremontti alkanut, niin eihän kissejä voinut siellä pihaa päästää, kun ne heittelee niitä peltejä sieltä. Mä toin nyt nää sitten tänne näille. En ihan vielä olis halunnut niitä tänne tutustuttaa, mutta nyt on pakon sanelema juttu. Sitten toin niille, tässä on kisseille vettä, vesikuppi pitää olla, tulee varmaan lämmin päivän. Siinä on kissien juomingit ja tossa on sitten itselleni. No niin, nyt meidän pitäis katsoa sitten, minkäslai työmaa meillä täällä on. Sirkkeli on siirretty nyt tonne vähän sivuun. Saan tohon ton lavan ja ei muuta kuin pinoomaan. Ja kissithän saa sitten tutustua näihin maisemiin. Ja äpylät ihmettelee siellä. Joo. Paalinaruokia löysin sen verran vaikka. Mitä tarvitten, kun ohdin ottaa mukaan. Mutta noin nyt luultavasti sitten riittää. Pitäis tuoda tänne kyllä lisää. Pitäisi varmaan johonkin tuohon. Nyt vaan sitten alle taas laitetaan. Joo! No niin. Kyllä. Nyt on taas paljon ihmeteltävää, kun ollaan ihan uudessa paikka. On paljon ihmeteltävää. Elkää menkö vaan sinne. Niin ne on, juu sinne ei kannata. Tässä on tänään hyvin työntäyteinen päivä taas vaihteeksi. Elikkä meillä on tänään se olkien paalaus, mut se homma katkee siihen, kun mun pitää käydä siellä rokotuksessa. Eli mulla oli tälle päivälle varattu sit se toinen aika, eli sitä toista rokotusta varten, se toista koronarokotetta varten se aika. Sattu, mutta mistä sitäkään nyt pysty silloin, kun sitä aikaa varasi, niin tietämään, että tälle päivälle se olkien paalaus nyt sit sattu.
lähti vähän sinne kauemmas. Joo. Ei kai se lantala nyt kiinnosta. Ei sinne lantalaa välttämättä tarvitsis mennä. No, täällä on muitakin paikkoja, mitä tutkia. Eilen me tosiaan saatiin vietyä se pöllikuorma sinne mun veljelle. Ase on nyt sitten sinne huoltoon, silloin vietiin ja myös eilen. Ja no siinähän se päivä melkein sitten meni. Kotoa kun lähtee, niin ei silloin kyllä paljon muuta kertaa. Eiköhän noin vanhoilla nauloilla pysy sen verran. Oli aika hyvät. Lehmät oli melko ihmeissään taas vaihteeksi, kun oli sellaiset kauheat kolinat, kun piti navetasta lähteä, niin eihän ne olisi mihinkään lähteä. Sitten kun ne siis noi katontekijät just silloin purkiva heittelivät niitä peltejä sieltä alas, niin siitä tuli ne kolinat. Se niitä lehmiä ihmetytti. Ja sitten kun ne hoksas, että nythän pääseekin sitä ääntä karkuun, niin sitten ne sai ihan kauhean vauhdin päälle, niin mulla oli kiire sitten jo puolella porttia täällä aukaisemassa. Mihinköhän ne nyt? No niin, sieltä Arttu. Artulla on jotkut juonet mielessä. Onko se Artulla juonet mielessä? Tästähän tää homma sitten alkaa.
ollut pelkästään kissit seurana. Helkakki oli mun seurana täällä hommissa. Manta tuli jo katsomaan, että joko tää homma loppuisi. No ei niitä montaa siinä enää olisi alkanut. Varttia vaille 12. Just kuulkaa sopivasti. Ei oo kuin pari kalikkaa tosta vielä kyytiin. Nyt ois sitten tämä tehty. Voin todeta, että joo, ei tuu mahtumaan noin. Ei oo kuin ton verran tässä tilaa. Nytten niin pitäis kissit pakata boksiin ja sitten mä kerkeen tekemään sen nopeen sapuskan. Ja sitten me varmaan lähdetään sinne olkien paalaukseen. Ja mennään sinne, että voin vaikka nyt sitten tehdä seuraavaksi videon siitä, että mikä on se mun nopea sapuska. Eli tervetuloa Helkan keittiöön seuraavaksi. Mantakin tuli, niin pääsitte työkkiin syömään. Ei Arturit karkaa, mennään takaisin. Sinne. Laitan sen takia boksiin, että päästään nopeammin täältä. Ne kuitenkin haluaisi tutkia joka paikka. Moikka ja tervetuloa Helkan keittiöön. Pirjo Hannelen videosta sain idean, että mä teen, voisin näyttää tällä videolla mun version siitä sellaisesta todella helposta sapuskasta ja sitten vähän toinen taka-ajatus mulla oli myös siinä, että mua on joskus kritisoitu, että mä teen niin kalliita sapuskoita, mutta nyt ei ainakaan ole hinnalla pilattu tämä sapuska. Elikkä perunat on saatu vaihtokauppana. Elikkä mä vein äiskälle sipuleita, niin mä sain perunoita. Elikkä perunoilla hintaa 0 €. Suippopaprika, itse kasvatettu, taimet saatu, hintaa 0 €. Sitten tomaatteja, näihin on kyllä taimet ostanut, mutta siis omia 0 €. Laitetaan sitten yksi myös keltainen tomaatti. Sitten kesäkurpitsaa itse kasvatettu ja ei lasketa tällekään hintaa, eli 0 €. Sipuli itse kasvatettu hintaa 0 €. Oliiviöljy on ostettu, sitä tarvitaan pikkasen. Samoin on sitten ostettu Valio Eila grillijuusto. Mutta ei ole paha hintainen tämäkään. Elikkä tällainen kasvishärpäke, mitä sitten vähän saadaan tuhdimmaksi, niin tällä grillijuustolla saadaan vähän sinne rasvaakin sitten. Ei ole ihan höttöstä, niin tulee kuulkaa vallan mainion sapuskaa ja nimenomaan erittäin helppo tehdä. Ei muuta kuin toimeksi. Tehdään perunoista tollaisia ohuita suikaleita. Ei tarvitse edes kuoria. On niin hyviä uusia perunoita. Niin ne ihan tällaisia.
kesäkurpit sanon kuorinnut. Sitten siitä tehdään ja hieman tuollaisia jotain kuutioita tai mitä nyt sattuu tulemaan. Sitten meillä on paistinpannu, minne sitten lorautamme öljyä. Sitten laitetaan sinne perunat. Ja kesäkurpit. Näitten annetaan tässä nyt sitten kypsyä. Ja sitten sen jälkeen laitetaan lisää tavaraa sinne. Tämä alkaisi olla perunat ja kesäkurpissa kypsynyt. Sillä välillä on pienennyt sipulin ja tuon suippopaprikan laitetaan ne tänne. Suippopaprikanhan pitäisi olla punainen, mutta nämä ei ole vielä kypsiä. Ne on vihreitä, ei mitään haittaa. Saadaan vaan väriä sinne mukavasti. Ja itse tykkään sillä lailla, että on sipulin ja tämän suippopaprikan ei tarvitse muuta kuin täällä jonkun verran lämmitä. Niin silleen tykkään syödä ne. Toisethan laittaa ton sipulin ensiksi tänne, että sillä aloittaa, mutta mulle riittää, että se nyt täällä lämpiää. Etenkin kun tot punasipulia käyttää, se on mukavan makuinen. Nyt näitten annetaan tässä olla hetki ja sitten taas jatketaan. Nyt voidaan lisätä sillä aikaa, kun nää tässä kypsy niitä grillijuustoa, tein tällaisiksi ohkasiksi ne sinne ja sitten vielä viimeisenä nämä tomaat. Nämä voisi laittaa joko kokonaisena tai sitten halkaisee, nämä on niitä kirsikkatomaatteja. Täältä ei puutu enää muuta kuin maustetaan se tuollaisella yrttisuolalla. Ei tarvitse muita mausteita. Alkaisi ole kuulkaa valmi. Ei muuta kuin syö. Nyt mulla on sitten kisseille hommattu tällaista pentumuanaakin sitten. Mä oon tällaisissa paketeissa. Ja täällä on lammasta, kanaa, sitten oli jotain härkää, mikäköhän se yksi olisi, siipikarjaa, tää on tällainen lajitelma. Eiköhän ruokita sitten riiviötkin tässä.
Jaahas. Arttu on käynyt jo sinne pötkylleen. Missäs Manta on? Oisko nälkä kisillä? Oisko? Sieltä kömpi Manta. Joo. Onko se Arttu eräis? Otakko sä siitä? Kelpaako? Tää oli nyt sitten siipikarja. No niin. Kyllä Arttu pistelee sitten. 8 äijät tulivat ja niillä on nyt purettu tuolta pellit. Ja sinne on laitettu uudet ruoteet. Ja räystäslaudat maalattu. Siihen on pinottu noin vanhat. Isäntä lähti jo paalaajan kanssa ja mä lähden nyt läntikalla, että mä voin sitten lähteä sieltä pellolta suoraan sinne väksyy rokotettavaksi.
Ei meillä koskaan näin tiukkoja olkipaaleja kyllä ole ollut, että ne on ollut vähän löysempiä. Voidaan, jos tulee liikaa. Juu. Sopiva, että ei nää nyt yhteen kärriin mahu, mutta kahteen kyllä varmaan sopii ja se on just hyvä määrä meille nyt. Kun niitä pyöräpaaleja siellä on, niin nyt ei tarvitse näitä sitten yhtään enempää. Kohta selviää, että minkä verran löysempiä niistä tulee. Nämä on meinaa aika tiukkoja nämä, mitä tässä nyt ekana tuli. Joko sieltä seuraava olisi niitä uusin säädöin. Ei oo vielä täällä ainakaan. No nyt tää on, nyt on hyviä joo. Nyt on hyviä. Kuorma nyt kerätään palaa ennen kuin mun pitää lähteä sinne rokotuksessa käymään. 4 jää. Tää nyt varmaan päästää tonne loppuun. Nyt meillä olisi kuorma. Hyvin meni! Mahtuu siitä toiseen. Niin mahtuu, niin. Onhan nää
vähän tummia, mutta ei se nyt mitään haittaa, kun ne kuivikkeeksi vaan tulee. Niin. Sitä mä en vissiin huomannut vielä kertoa, että kauraahan nää on nyt sitten. Kauranolkia. No niin, mulla on tuntia aikaa tässä. Eihän tästä nyt aja kuin 25. Ei taida liikahtaa. Hyvinhän se varttikin pärjäs. No miksei? Sillähän sitä ennen vanhaa. No sillä niin, mutta siis silleen, että sä oot osannut tehdä noista karheista nyt oikein kokoset, että sieltä löytyy oikea vaihde. Niin, kun siinä on nyt kaksi puimurin leveyttä. Niin. Kaksi puimurin joroa on yhdessä. Joo. Siltikään siinä ei ole oikeastaan yhtään mitään. Niin. Kun on hyvänä vuonna, niin siinä on paljon enemmän yhdessä. Niin olis niin. Mut tää vuosi nyt oli tällänen. No niin, se ei se saanut. Nyt siellä joku jo kohta kyselee, että minkä takia te vorttilpaalaatte ettekä kasella, niin kerrotaan nyt niille katsojille, että se meidän kase on siellä huollossa. Sen takia tässä nyt tämän kanssa. On otettu sitten se, tai saatu se toinen koronan rokote. En muuta kuin jatkaa hommia.
Sitten ollaan taas jo kotona. Sällit jatkaa katon tekoa ja sieltä on isäntä tulossa paalikuorman. Eipä tullut enää montaa paalia sitten. Hyvä kun nyt puoli kuormaa on. Tiedä sitten vielä kertoa teille, että puretaanko toi kuorma nyt saman tien. Kyllähän tässä sen kerkeis ennen kuin tarvitsee lähteä sinne lypsytouhun. Tuliko niitä paaleja nyt minkä verran? 170. Eli 170 pikkupaalia. No ei olisi kuule paljon kannattanut mihinkään teettää pyöräpaalia ja muovi. Ei ois. Ja sit olisi tullut kuin pari hassua. No niinpä. Ja ne on jo melkein parempia kuin sinne karsinaalle. No niin, ne on jo helpompi käsitellä niin. Tuolla meidän navetassa, kun käyttää sinne karsinaa ja kouruun. Ja sitten kun poikii, niin se on helppo ottaa sinne sitten se. Mutta miten te tehdään ton kanssa nyt? Purkaako sitä nyt vai jätetään? Niin, vähän aikaa tässä nyt sitten, kun tarvitsee kuitenkin kohta lähteä sinne navetalle. Sitten lypsytouhua. Sitten olisi iltalypsy tehtynä. Kävi tuossa sillä lailla, kun lehmiä otettiin sisälle, niin palikka keksi mennä sinne tarhaan. Langan alta luikahti, mutta eipä sitten osannut luikahtaa enää takaisin tai pois sieltä. Piti lankaa aukaista sitten. Nyt Manta ja Arttu on saanut ulkoilla tän iltapäivän. Lähti nää katontekijät siinä puoli neljän aikaa pois. Tän verran on nyt sieltä saatu aikaiseksi. Elikkä vanhat pellit pois. Sitten uusia ruoteita ja uudet pellit. Ja räystäslaudat on nyt sitten maalattukin. Ja tonne on noi kulmapellit sitten. Tuolta ylhäältä yksi puuttuu. Vanhat pellit on tässä siistissä järjestyksessä lavan päälle pinottuja. Sitten mitä tuli puutavaraa lauta sälää, niin se on tuohon järjestykseen laitettu. Parveltahan ne taisi tulla. Tää ainakin noi tuossa peräkärrin alla. Joo.
No täältä on kaikki roskat viety veke. Et tää lape nyt enää sitten. Vanhat laudat jäi sinne. Nehän nyt ei haittaa mitään. Vai mitä? Meina. Niin, sitä oli ajatus niin, että mitäs ne siellä haittaa. Mä etin ruoteja, että nyt jää käyttää. Pelkkää lautaaine lisää. Joo. Niille pitää sitten keksiä joku paikka, mihinkä ne laitetaan. No sieltä tulee vanta. Niin, se on ollut nyt taas rankka päivä kiseilläkin. Kohta väsyttää. Tai mitä mä... Tähän mä nyt välttämättä tiedän, vaikka ne olis lepäillyt koko navetoinnin ajan vaan. Välttämättähän niitä ei sitten väsytä. Nyt iltahommina mä vielä tässä sellaisen pikkuhomman teen, elikkä eilen niin käytiin myös sitten, siellä veljellä käytiin, niin saman käytiin äiskän tykö, niin äiskä oli mulle kerännyt noita puolukoita 5 litraa, niin niistä mun pitäisi sitten sillä, onko se nyt sauvasekottimella, niin sillä tehdä sellaista survasta. Sitten mä pakastan. Elikkä mun on tarkoitus niistä polkoista sitten tehdä sitä kisseliä, mansikkapolkkakisseliä. Se on todella todella hyvä. Ei tarvitse sitten, kun meinaa tai alkaa sitten tekemään, niin sitten niitä survoa, niin teen sen nytte. Ja jos silleen sopivasti jää, niin nyt voisi vaikka sitten tehdä iltapalaksi niin sen puolukka mansikka kiisselin tuoreista puolukosta. Haluaako Arttu jo Ei, Arttu ei vielä lähde mihinkään sisään. Arttu! Ei. Arttu, kaveri meni Manta jo. Meni jo, mutta Artulla on vielä virtaa mennä. Antaa sen mennä. Kyllä ne tosi hyvin on tässä jo oppinut kulkemaan. Että ihan hyvillä mielin niitä voi pitää ulkona, kun vaan katsoo, että ei ole kukaan tulossa niin autoja niin kuin ei ole tulossa. Niin. Mä peruutan ton Niin, siellä on jotain kärpäsiä sun muita, minkä perään on kiva mennä. Nyt sitten vielä en ihan tiedä sitten, että tai saattaa olla, että tässä käy niin, että nyt ei välttämättä muutamaa päivää sitten tule video, koska meillä olisi tarkoitus nyt sitten, jolle mä tuosta rokotuksesta tuu kauhean kipeäksi, niin navettapestä. Nyt se on luvannut muutamaksi päiväksi tällaista tosi mukavaa ilmaa, niin tehdään se navetanpesu nyt sitten tässä lähipäivinä. Mutta tosiaan riippuu siitä, että miten tosta rokotuksesta, että tulenko siitä kipeäksi jollain tavalla, että tarvitseeko pitää lepopäivät vai
vai onko hommia? Et se jää nyt sitten nähtäviksi. Mutta tämmönen oli nyt tää maanantaipäivä sitten. Kuten sanoin, niin tää on varmaan vähän tällainen My Day-tyyppinen video, mutta välillä sitten näitäkin. Ei muuta kuin moikka ja hyvät illan jatkoa.